Tervepä terve. Minä olen Navero Sport ja minut myöskin tunnetaan Masana. Ja tää on meikäläisen YouTube-kanavan esittelyvideo ja vähän taustaa, että minkälainen mies täällä on videoiden takana. Elikkä tätä videota tehessä ikää on 43 vuotta, tässä ei oo kovin. Kun reilu kuukausi, niin tulee 44, eli 77 on syntynyt. Ja lapset on tehty jo. Ne on aikuisia ihmisiä jo, että 95 ja 97 ovat syntyneet ja asuvat omillaan ja ovat asuneet jo pitkän aikaa. Ja sinkkumies, asun Kempeleessä. Ja harrastuksina nyt ei oikeastaan ole mitään sen ihmeellisempiä kuin tupevideoiden tekeminen, elokuvien kahtojen, sarjojen kahtominen, musiikkihommat, DJ-hommat monestikin, yleensä niin monestikin tuolla Twitchin puolella myöhäisillassa. Viikonloppusi yleensä. Joku on saattanut ehkä käynytkin kahtomassa. Semmonen. Ja tosi live striimaa ja minä striimaan tuonne Twitchin puolelle. Navero Sport on kanavan nimi. Viikonloppuisin yleensä ja laivapeliä monestikin. Ja joskus vahingossa jotakin muitakin pelejä. Mutta sen verran täytyy sanoa, että en ole tällä hetkellä töissä. Mulla on erinäisiä terveyshommia, jotka estää sen työn tekemisen tällä hetkellä. Mutta ehkä joskus tulevaisuudessa sitten, toivon mukaan. En niistä terveyshommista nyt rupia kertomaan, me voitaisiin jauhaa niistä, niin varmaan puoli tuntia. Mutta joo, tervetuloa tosiaan meikäläisen kanavalle ja minä jätän tämän videon tähän ja palataanpa seuraavassa videossa sitten asiaan.